kävin hirviradalla joskus nuorena poikana isän kanssa ja siitä sitten jäi kokkuun tuohon ammuntaan ja lähti mukaan ilmaisen radalle ja sitä kautta sitten on lähtenyt rullaan ja siitä on jo vuosia aika paljon. Taisi olla vuosi 86-87 silloin talvella, niin jolloin tuli käyty ensimmäisiä kertoja ilmaisen radalla. Aika paljon tapahtunut siinä, että silloin oli olympialajina ja silloin vaihtui just silloin 50 metrin lajista niin 10 metrin lajiin ja se oli iso muutos silloin ja tuli kiikarisuurennuksia ja tämmöisiä muutoksia ja sitten sitä olympia aikaa oli aika paljon erilaista, kun silloin oli maailmanlaajuisesti paljon enemmän ampujia ja näitä maailmankappeja tämmöisiä oli ympäri maailmaa ja et nykyään sitten kun ei ole olympialajia enää, niin pyörii vähän pienemmissä piirissä. Että. Tavallaan ehkä kyllä se lajille tekisi hyvää, että ei se tälleen, kun se nyt on, niin varmaan tulee säilyy hengissä kovinkaan pitkään, mutta yllättävän hyvinhan tämä on säilynyt vielä tähän asti. Semmoinen laji tietysti, että jos on jotain metsästystaustaa tai muuta, niin tämä haulikkoa muuta tai tämä niin kuin kiinnostaa sillä tavalla enemmän ehkä. Että, en tiedä miksi tämä nyt on sitten säilynyt, mutta se ihan sama, aika paljon samoja henkilöitä on vielä mukana, mitä silloin oli, kun se tippui olympialaisista. Että katsotaan nyt, että jos sieltä vielä tulisi yksi sukupolvi sitten. Ei enää niin iso osa, että kyllä se oli silloin, kun oli olympialajina, niin kyllä se silloin oli paljon isompi osa ja ei se nykyään enää niin vakava laji ole kuin se silloin oli, että nyt menee enemmän harrastuksen puolelle ja yrittää nyt pitää sitä tulostasoa yllä, mitä on saavuttanut joskus. Vaihtelee aika paljon, että kyllä mä nyt pyrin 2-3 kertaa käymään viikossa vähintään, että se on. Ei se muuten pysy yllä. Kyllä näiden kanssa on aina hauskaa lähteä kisoihin ja eri tapaa niin paljon erilaisia persoonia ja muuta. Ja tietysti tässä matkan varrella, kun on monta joukkuekaveria ollut, niin on tiedostanut senkin, että kaikille on annettava se oma aika ja oma rauha siinä keskittymiseen ja valmisteluihin. Ja toiset taas tarvii sitten, että siellä on joku, jonka kanssa hössöttää koko ajan siinä vieressä. Niin kaikki on vähän erilaisia ja vuosien mittaan niitä on tietysti nähnyt vaikka minkälaisia, että toiset on semmoisia, että niille ei pidä mennä sanoa mitään ennen kisoja ja toinen tulee oikein hakemaan sitä juttukaveria siinä ennen suoritusta. Siellä on niitä henkilökohtaisia mitalijuttuja ja sitten muutama joukkue mitali on tullut silleen hyvin täpärästi, niin ne on jäänyt jollain tavalla mieleen.